Mahtavaa. Rainbow Steel, Fiberglass, Tappeja, Suojapaltti, sitten nappanama. Miten Vodnikin kävi? Ei mitenkään. Inventori ei taas toimi. Täys nokka kolari eikä käynyt mitenkään. Niille kyllä kävi vittu runttaset vielä päällä. Joo, kuuluvat Tiina! Ja osu! Mikä tiesin samaan tien kun kuului tuommoinen sana, että Tiina! Nyt osu! Ei, tätä voisi tönästä vähän pois tästä. No jyräpä Jouni se autosta. Jyräpä auto pois tiedä. Varokaa se voi räjähtää. Niin voi, Älkää meidän voi päällä. lentää vaikka mihin. Hei, miksi ette Kopterikin. kopterilla nostaa älykääpiä? Niin. Ossako et? Joo. No jyräsellä Vodnikilla se on helpompi. Joo, tässä on puita liikaa. Ja nosta ylös. Huomasin vasta, että Vittu se keskellä kyllä me sinkoa johonkin suuntaan tuo auto tosta. pyörähti ympäri. Kattokaa onko alusta kunnossa. Ottakaa videolle. Oletko mikaan videoita? En ehtinyt kun... Ui, Oi, tää kuoli. Ketä meillä kuoli? Minä. Mitäs vittu? Räjähti tuo auto. Vodnikki on vittu aivan punaisena, yksi rengas paskana. Jaa, meitä vittu minut ammuttiin. Hänellä on Minähän ihan yritin paska sanoa kamaa, saatana, että älkää viittikö, mutta ei kelevät. Pojat luutti huoraamaan, oli kiire. Täällä on juotavaa ihan vitusti Heivenille nyt. Pyttikö videolle sen, kun se räjähti? En minä ehtinyt kyllä läpi.